Jatkoilla Suomi voitti 3-2. 2007 Suomi voitti rankkareilla 5-4. Ne ovat ne viimeiset tulokset puolivälieristä, mitä on näiden joukkueiden välillä ollut. Ja nyt sitten ollaan taas 2 numeroissa ja taas kun ollaan menossa jatkoajalle. Taas kun ollaan menossa kenties rankkareille. Siellä on sitten kiekon kanssa Kolikoskin avaus vielä Joey Grabille. Ja nyt sitten myöskin nämä pelaajat, jotka ovat vähemmän saaneet Yhdysvalloilla pelata, niin varmasti ovat pelissä paljon mukana. Ja siinä Justin Walker menettää keskellä hetkeksi kiekon, mutta saa sen nopeasti takaisin, kunnes Valtteri Filppula karvaa sen itselleen. Viimeinen minuutti käyntiin ja tämä homma repeää, jos siitä pääsee vielä Suomi tekemään maalin. Ja siitä se vielä olisi voinut Hietasen poika tällätä saman tien. Mäenpää näyttää, että laita tänne, niin minä laitan sen sinne pörsään kiinni. Sitten Mäenpää pyörittää maalin edustalle. Howard torjuu. Kolikowski nappaa kiekon itselleen. Nyt ei saa ottaa tietysti mitään riskejä enää sielläkään alueella. Keskellä kiekko vielä tulee ja Joey Grab tulee sieltä vielä. Mukana myöskin Justin Abdelkader ja Grab pitää kiekon hallussaan. Hyvin Hietanen häntä siinä seuraa ja 30 sekuntia enää jäljellä, ei saa mennä siitä. Sitten tulee Jeff Pedrille kiekko. Pedri nostaa maalin kulmalle. Vehanen seurailee, kun Mäenpää nappaa kiekon itselleen ja vahvasti alkaa haiskahtaa kohtaa jatkoajalta, vai haiskahtaako siltä, että Suomi poika tulee vielä tässä voittoon. Vielä kerran lähdetään hyökkäämään. Sieltä haetaan laista Antti Biström ja sitten vain Biström laittaa paristot tuttuun järjestyksen ja laittaa keskelle sitten Jesse Joensuulle. Ja Joensuu vielä kerran loistava paikka siihen Petri Kontiolle, maalin kiekko pomppaa ja vielä saadaan ja siellä on! Jesse Joensuu iskee maaliin 9 sekuntia ennen pelin päättymistä. Jesse Joensuu iskee Suomen voittoon 3-2. Aivan massiivinen, maaginen, hirmuinen suoritus Suomen joukkueelta ja Jesse Joensuulta. Ja niin se vain kruunautuu, kun näitä miehiä on kentällä käytetty, että he tämän ratkaisevat sitten. 9 sekuntia peliaikaa jäljellä ja Jesse Joensuu toinen maali maajoukkueessa. Miettikää molemmat puolivälierässä. Kontiola napauttaa maalin takaa syötön ja siellä on häkissä, siellä värisee, siellä pomisee ja siellä kuhisee. Pannu on porissut yli. Yhdysvallat joutuu ottamaan aikalisän. Suomi on menossa välieriin 4 parhaan joukkoon. Ja niin se vain kuulkaa on, että niin se on korostunut tämän kentän pelaaminen. Kontiola pomputtaa. Katsokaa, hän menee itse sinne ensimmäisenä perään. Yhdysvaltalaispelaajat jähmettyvät sinne paikoilleen. Ja sitten Kontiola pistää sinne etukulmalle ja Joensuun kädet siinä käyvät. Ja ne käyvät ripeästi, ne käyvät terävästi ja ne käyvät taidolla. Ja peli on 3-2 Suomelle. Uskomaton taistelu. 24-vuotias HV-pelaaja on tällä hetkellä kansakunnan kaapin päällä.